Hyvää huomenta. Kello on 8:30. Ihan tuossa äsken päätin, että mäpä otan tämän kameran mukaan, koska mä oon tänään menossa tekee juoksijan tasotestiä tuossa iltapäivällä. Niin mä veikkaan, että osaa saattaa kiinnostaa, että mitä tällainen testipäivä ylipäätään niin kuin pitää sisällään. Niin tervetuloa seurailemaan mun päivää. Kiva noi kaapit tuolla taustalla, mutta tämmöstä tää on. Mä oon aina tämmönen vähän, joka jättelee kaappeja auki. Onneksi mulla on molemmat, ne ei sinällään häiritse. Mutta ehkä mä voisin nopeasti ottaa päivän kulun, niin pääsette vähän mukaan. Mutta oon tässä just töissä. Tai teen etätöitä. Ja sit menen jossain vaiheessa tuossa käymään tuolla Vitamenuellin toimistolla, koska totta kai nyt juomia tarvii mukaan reissuun. Mä oon siis huomenna lähdössä 3 viikkoa Espanjaan treenileirille. Treenileiri. Oon siirtämässä arjen Espanjaan. Se on jotenkin ehkä helpompi sanoa näin, koska en mä koe, että mä oon puhtaasti menossa treenileirille, vaan mulla jatkuu siellä työt ihan niin kuin tavallisesti. Et ehkä vaan ympäristön vaihdos. Hieman alkanut pikkuhiljaa niin kuin ahdistamaan, kun tänään jo tiistai. Ja mä en oo siis tehnyt mitään muuta kuin hakenut matkalaukut. Mut mä oon jättänyt vähän keskiviikolla aikaa siihen, että mä kerkeen, kun me lähdetään vasta illalla. Joo, mut eletään nyt eka tää päivä. Mietitään sitten, mitä seuraavaksi. Laitetaan tässä nyt ihan ekana kahvit tulille. Miks mä aina sanon tulille? Ihan kun mä oisin jossain metsässä laittaa. Tämän pannukahveja. Laitetaan kahvi porisemaan. Toi ei kyllä ole yhtään parempi ilmaisu. Miten näissä kuuluu sanoa? Keitetään kahvit. Mä oon siis aikaisemmin käynyt tasotestissä. Ootas nytte. 1,5 vuotta sitten. Eli en viime syksynä, vaan sitä edellisenä. Joo. Silloin mä kävin. No nyt ei kuulu yhtään mitään. Mä täällä kuvailen reel-videoita. Aina vois kuvitella, että nää tulee sillain suht helposti ja nopeasti. Tämä vaatekaos. Kun tuossa videoiden välissä vaihtaa noita vaatteita. Vaan asetetaan paikoilleen ja otetaan kuva. Nyt on saatu kuvaukset kuvattua. Saa nähdä, minkälainen lopputulos tulee. Onnistuuko? Jaetaanko ikinä, en tiedä. Tää on vähän tällaista niinku kokeilua. Ei vitsi, en mä ollenkaan niinku tajunnu, että tää matkalaukkuhan on ihan sairaan likanen. Ja ne renkaat, kun niitä on vedetty tuolla ulkona, ja laitan sen tohon valkoisille lakanoille. Onpa mä hölmö. Kattokaa. Se sitten niistä valkoisista lakanoista. Aina kun imuroini tänne vetää jotain. Nyt meni esimerkiksi pari sukkaa tuolta sängyalta. Mut tääkin varmaan on niinku syy, mihin nää sukat katoo, koska varmaan aika helposti menee jostain sängyaltakin sillä huomaamatta. Mut tulipahan nyt pelastettua 2 sukkaa, niin ei jää parittomia. Niin se aika vaan rientää. Kello on kohta 2. Mä söin tuossa vähän lounasta kanaa ja pastaa, ja nyt mä ajattelin, että tossa, kun on vähän reilu pari tuntia aikaa, niin, tai tuohon testiin, niin vetäisin vielä tästä puuron, niin varmasti sitten tuu nälkä ennen. Mun katse jäätyi, kun mä aloin ihmettellä tämmösiä osia tuossa ikkunalaudalla. Mitäs siinä on käynyt? Vissi on ollut vähän astetta raivokkaampi FIFA-turnaus. Oho! Nyt liippas läheltä. Onkohan se valmista? Mennään tällä. Mä useasti teen tällä, jos mulla on joku rankempi treeni tai suoritus, niin mä syön tosi paljon aikaisemmin sillai vähän tuhdimmin. Ja sitten just tällä vähän reilu pari tuntia
aikaisemmin vielä jonkun puuron tai nopeasti sulavan setin, niin tällä on oikeasti pärjännyt aika hyvin. Ettei ala pistämään. Nämä ruokailutkin on vähän tämmöisiä, että mikä nyt sitten sopii kellekin. Että kaikilla on vähän omanlaisia tapoja toimia. Että ehkä ei kannata liikaa ottaa kenenkään esimerkkeistä mallia. Ainahan voi sitten ottaa vähän vinkkiä testailla. Voihan se olla, että se toimii sitten itselläkin. Mä heitin vähän rahkaa tänne joukkoon, että tää jäähtyisi nopeammin. Pirun kuumaa se kyllä. Lähetään, että keretään vielä sitten ajoissa itse testaukseen. Mulla on kyllä reiki mun kaikissa sukissa. Se voisi olla kans yksi semmonen juttu, mitä kannattaisi tänne reissuun käydä hakemassa. Mä otin tollaset vähän nopeammat lenkkarit mukaan. Nopeammat. Mikä termi? Mutta sellaiset rullaavammat, jos niillä pystyisi paremmin juosta sillä matolla. Mä aika mietin noit mun fuelsellejä, mutta tai näitä. Mut noin vähän turhan pehmeät ehkä siihen matolle. Jonkun VK-treenin mä siinä jossain vaiheessa tossa tein. Niin tuntui kyllä, ettei saanut mitään tuntumaa siihen itse mattoon. Niin kivempi ottaa vähän tollaset ohuempi pohjaisemmat. Mut nyt, let's go. Nähdään sitten jossain. Täällä on oikeesti ihan yllättävän viileä. Kyllä joku -4 astetta. Et talvi tuli takaisin. Lumet onneksi kyllä suli. Mut perus minä sillä vähän juosten paikasta toiseen. Muistan, kun mä ekan kerran tulin käymään tällä Vitskun toimistolla, niin mä olin niin hukassa. Tää menee tälleen sisäpihalta hissiin. Niinhän mä löytänyt mitään hissiä ees. Tää on mun mielestä ihan sairaan hyvä tää vadelmamma. Tämmöistä on mun mielestä vähän semmoista vadelmatripiltä. Nyt on juomat kainalossa ja repussa. Mulla on tästä 1,7 kilsaa. Niin mä oon tuolla Jätkäsaaren tasotestauspisteessä. Saa kyllä ihan hyvä voimatreenin, kun alkuverkan tohon tasotestiin tässä. Liplatus vaan kuuluu näistä pulloista. Mä oon niin loppu. Miten mun käsi voi alkaa hapottaa näin helposti? Tai siis en ihmettele yhtään. Muihin noihin paikkoihin, niin saisit sen yhteystiedot. Mä mietin vaan, niin no kun sitä mä just mietin, mä en tiedä. Mitkä on kauden kisakengät? Mitä? Mitkä on kauden kisakengät? Onhan se semmoset Vaporflight. Semmoset Nike. Se on hiilikuitu. Mä en oo koskaan ne käyttänyt semmoset. Jos kisti menee johonkin niihin maastijuttuihin. Ah niin. Olit sä ilmoittautunut mihin niistä? En ole ilmoittautunut se on se Night Trailin teko. Joo. 4 minuutin veto ja 2 minuutin palautus on tää rytmi. Ah, okei. Okay. Käytän mattoa liikkeellä aina. Vähän reilu 4 minuuttia, koska varataan hetki, että se ehtii kiihtyä vauhtiin. Sun ei tarvii näin sen kummemmin välittää, mä hoidan kaikki nappuloiden painolliset. Lähinnä et ihmettele turhaa, että kun tossa kellos lukee 4 minuuttia, niin mä en ihan tiedä silloin paina stoppia, vaan se menee sen 15 sekkaa yli. Lähtee tosi rauhallisesti liikkeelle. Kuinka sä palataan ajallisesti vielä aikaa? Se olisi sitten 1,5 tuntia vai? Vähän yli. Koska Niinahan vetää varmaan ihan loppuun asti. Niin, sinäkin vedät. Niin pitkälle kuin menee. Niin. Tämän päivän kuumuksen. Niin just sillä. Ja sitten lopussa vedetään niin täysiä 4 minuuttia melkein. No, se on hyvin reipas vauhti. Vikaveto lähtee. Mä otan joka vedon lopussa sormen päästä pienestä verinäytteestä laktaatin. Tollisella joo. Tollisella.
Ja ei se sata. Laktaatin kasvu määrittää käytännössä millaisen vika lähtee. Sitten kun ollaan varmasti mennyt anaerobisen kulutuksen yli, niin sitten on viimeinen. Mut se on siistiä, että saa tietää noin niinku luvut, joo, koska mulla ei mitään hajua näistä luvuista. Jep. Nyt on kengät sen ei tipu jalasta. No niin. Hyvä, hyvä syke. Sitten lähdetään. Testin pari. Nyt näet noin mun sykkeet. On vähän eri. Onko sä henkisesti valmis tähän? Aina. Kohtaa sitä Niinaa testaamaan jolta. Kovia vauhteja odotellaan. Lähdetään tästä 6.11 per kilometri. Testi, että se ei ole aina vaan rääkkää ja se editoidaan pois tästä niin dokumentista. Ah, oh, tästä voi zoomaa. Nyt mä painoin jotain ihmeellistä. No niin. 6.11. Ei muuta kuin. Mitkä on tämänhetkiset fiilikset? Hyvät, kun on ensimmäinen vetävaskin. Hymyilyttää ja on lennokas askeli. Ja koko ajan lähempänä loppua tää touhu. Hyvä, kun itse ei unohtaa, kun ohjeistaa en muita. Ja pyy. Ollaan ihan sama kuin mä oon tästä testissä, niin mä en muista yhtään mitään. Niin. Itse aina antaa niitä ohjeita. Mä tykkään tosta Niinan tukasta, jos se menee tolleen puolelta toiselle. Se on levottomasti lentää etua. Se riittää. 2 minuuttia. 1.4. Vitsi, tuo on nyt niin kova. Nyt se lähtee nousemaan. Tätä minä olen odottanut. 4.17. Siinä vaan liitää tossa. Ei enää seuraavassa kyllä varmaan ihan. Nää ei liitetä. Sä oot elämässä kunnos. Eikö se oo okei? En mä kyllä nyt oo. Onks siis kauan? Tää on miukus. Joo. Miukus se on. No tei oo mitään long covidia tai muuta ei tunnu. Ei, niin se teet olisi yhdessä vaiheessa. Very nice. Juuri näin on se kova. Nyt nähdään mikä. Ja. Viimeinen mittaus. 199. Oi. Lähellä 200. Nyt sun pitää kertoa Felix. Lähellä 200. Ja 13.6. No niin. Sehän on aika kova. Se kertoo enemmän. Nyt se on tehty. Kerran kautta ainakin. Testi done. Saanko mä korkeammat kuin? Kuppi voitti. Ei halua lopettaa ollenkaan jatkuu. Ei, ihan kiva loppuilta vähän juosta tässä vielä. En osaa käyttää tätä niin hyvin, mä yritänkin. Niin se kääntyy niin raivasti. Joo, täällä näkyy tulokset. Eli laktaatti 13.6. Joo. Nyt on tasotesti takana. On tuo aina tommonen raasto. On kyllä vähän väsynyt, mä oon ohin painaa ihan hissisnappia. Ei vaan tuijottaa tota. Mut nyt vihdoin kotona. Apua. Hajooks tää? Sä aina puhut itekseen, kun sä... Niin puhun tästä. Mitä meidän nyt siis pitää täyttää? Tällainen espanjalainen sivusto, missä pitää täyttää semmonen maahantulolomake, johon sä siis kirjoitat, niin kuin, että missä
sä oot, koska sä lähet, millä lennolla sä meet. Kello on nyt 9 illalla ja nyt on kaikki viralliset paperit täytetty, mitä tarvitaan, että pääsee sinne Espanjaan, just noita rokotustodistuksia sun muita. Pakkaaminen ei ole niinku edennyt yhtään. Mä oon vielä tässä ollut koneella. Mä veikkaan, että se jää vaan valitettavasti mulla huomiseen. Vähän on yrittänyt pyykkiä tuossa pestä, niin olisi sitten puhtaita vaatteita, mitä ottaa mukaan. Hiukset pitäisi vaan käydä peseen. Kävin vaan huuhtaseen kropan sen tasotestin jälkeen, mutta hiukset jäi vähän vielä lähmäiseksi. Niin se pitäisi tässä vielä. Suihku on kyllä pahin. Mä inhoan itse suihkuskäynti yli kaiken. Mutta tääkin on jo edistys. Tää on edistys, että ne on niinku auki. Tässä näin, ne pitää enää vaan täyttää. Mut kiva, kun olit seurailemaan mun päivää ja toivottavasti tykkäsit vähän tällaisesta temmokkaammasta päivästä. Saa nähdä, minkälaista materiaalia nyt tossa tasotestissä on, kun en ole niitä yhtään kattonut, enkä niitä itse kuvaillut, niin se selviää tossa sitten leikatessa tätä. Mutta onneksi huomenna lähtö on siis 19.30 piti olla vasta kentällä, että kerkee tavallisen työpäivän tehdä ja hakee vielä tarvittavat kaupungilta, mitä puuttuu. Niin sinällään kaikki on ihan hyvällä mallilla. Väsyttää kyllä aika paljon. Mä lähden nyt suihkuun ja sit nukkumaan. Ehkä mä voisin huomennakin kuvata. Voisin tehdä tämmösen vlogiputken ja kuvailla, jos mä pystyn näitä sillain editoimaan nopealla temmolla.